Hello. Siinä se nyt sitten on. Starkvark. Sähköenduro. Meidän käyttöönhän tää tulee ihan pelkästään enduroksi, niin tuskin tullaan crossiradalla ikinä tällä ajamaan. Mutta ei ole mitään ensipuraisuja tästä näin, että pakko sanoa, että mulla on kyllä maailman paras aviomies, että se antoi tän mulle leikittäväksi. Se itse kävi eilen illalla pihalla siinä vähän aikaa kurvailemassa estää sitä tietä, mutta ei sekään tuolla polulla vielä käynyt. Et siinä mielessä uuden äärellä ollaan. Mullehan tää nyt ei ole mikään hirveä harppaus teknologiassa eteenpäin, koska mulla on pitkään ollut jo toi takajarru tuossa vasemmassa kahvassa. Kytkinkahvaa ei ole ollut ollenkaan, samoin kuin takajarrupoljinta ei ole ollut mulla ollenkaan. Mulla on siitä omasta hussesta video kans, että voi käydä sen katsomassa, jos haluaa. Ei ole pakko, mutta saa käydä. Niin siellä kerron siitä hussen, reklusen ja jalkajarrun toiminnasta sitten enemmän. Et sen puolesta tää ei ole mikään ongelma. Tää kahva tässä näin. Ja ei niitä vaihteitakaan hirveästi tullut polettua sillä hussella, että koska yleensä on lyönyt vaan sen 3 tai 4 pesään ja ajellut sit sillä koko matkan. Mitään hajua ei oo näistä asetuksista sun muista. Tästä lähtee päälle. Tosta. Noin. Joo, nyt ollaan päällä. 98 näköjään akkuu. Ei oo vielä ajettu yhtään. Power mode 1. Mitä se tarkoittaa? Ei mitään hajuu. Modes. Jaha. Noniin. Se halusi jotain salasanoja laitettavaksi tuohon. Joo, luulen, että tää on ihan hyvä. Tää on nyt vissiin toi 1 tossa. Siinä olisi heppoja 30, moottorijarrutusta 30. Luulen, että se on ihan ok. Sitten olisi 60. Ja mä otan totakin pois. Tää on tuohon verran. 2. It's taking too long. Ok. Start on the bike. Selvä. Joo. Mutta lähdemme tuolla 1. Minä luulen, että se on ihan alright. Mutta tosiaan ei mitään. En oo metriäkään tuolla nyt ajanut, että jännää. Saadaan lähteä sitten tänne. Täällähän on ihanaa lunta tullut. Talvi on. Toppatakki pitää olla päällä ja ei niin kuin voi olla, että tää on mun viimeinen kerta, että kunhan nyt käyn tässä vähän pöntsöttelee ja se on sit siinä. Nyt on vähän semmonen homma, että rupeaa olemaan tälleen täti-ihmiselle vähän turhan kylmä jo, että ei oikein tarkene kyllä enää. Sen tietää, että näpit on ihan jäässä ihan kohta. Varpaat on ihan jäässä ihan kohta. Semmonen miselinmiesolo. Tää on kyllä tää jalka näyttää niin tämmöseltä. Tämä lähtee. Sitten tämähän on aika korkea. Aika painavakin niinku enskapyöräksi. Että tälleen vähän notkeampi yksilö, niin saattaa olla hieman vaikeuksia tänne kyyti kipeämisessä. Noin. Jaha, sitten tää nyt vilkuttaa. Elikkä tätä painetaan sitten ylös tai alaspäin. Joo, ään lähti pois päältä, eli sitten mennään. Tää on mun miehen painolle tehty nämä jouset.
Ja tämähän on niinku, laitetaan noin lasit, heti rupee silmät vuotaa. Joo, tosiaan tullut sieltä niin kuin miehen painolle tehtynä alustana. Ja sitten nämä on niinku crossipyöriä enemmän, joten voi olla, että on hieman jämäkkä täällä. Mutta ensipuraisu, muutamat ekat mutkat, ei ollenkaan niin kuin, että olisi aivan jännän äärellä. Paitsi joku täällä nyt kolkkaa. En tiedä. Joku on nyt irti. Onks ne sit noi ketjut? Vai ei pysty sanoa. Joo, kyllä ne on varmaan noit ketjut, koska oh! Joo, ketjut. Ne on varmaan, ne on niin uudet, niin mutta hei, ketterä. Joo. Menee patikkoa ihan hyvin. Tää on ihan pirun liukasta nyt kun joo. Paino ei kyllä silleen tunnu. Tää 30 heppaakin tuntuu kyllä ihan riittävältä tänne. Meillä on vielä tää 80 hepponen versio. Tuskin tulee ikinä käytettyä niitä täysiä tehoja vähän epäillen. Mulle ainakin toi 30 heppaa ja 30% moottorijarru tuntuu aika hyvälle. Et varmaan nelarilla ajaneet haluais sitten vähän enemmän sitä moottorijarrua. Mutta tää mikä yllättää, niin ei mulla ainakaan ole mitään vaikeuksia tän kanssa. Päinvastoin. Helppoahan tän kuin heinänteko. Alusta on se vähän kova nyt, mutta ainakin meikäläiselle näihin vauhteihin niin pärjään. Vois laittaa vähän pehmeämmälle, niin hakkaahan se niinku aika paljon
paljon tuolla sitten et ainut mikä tosiaan on, niin itse kun tottunut tyyliin laittamaan sen yhden vaihteen päälle, mikä on tyyliin tällä radalla 4, ajanut sillä sitten kaikki, niin se voima tulee paljon hitaammin sieltä alakierroksilta ulos. Totta kai kun se on isolla vaihteella, niin ei siellä ole sit mitään siellä alhaalla ennen kuin se pääsee sinne kierrosalueelle. Ja tässä kun tää tulee oikeastaan heti teho ulos, niin ehkä saa olla hieman varovainen ton kaasukäden kanssa, että se nimittäin tulee se voima sieltä ihan hyvin ulos. No niin, mä arvasin, että näpit on ihan jäässä. Joo, tykkään. Ei huono ollenkaan. Mulla riittäisi nämäkin tehot ihan hyvin kyllä, että ei niinku missään nimessä kannata välttämättä ottaa sitä 80 heppasta versiota, koska ei sitä tule käytetty ikinä. Voisin kokeilla tuossa toistakin sitten power modea. Ja hei, talvella ei ole mitään missä lämmittää käsiä. Ei ole lämpimiä putkia niinku missään. Koska tämähän ei niinku sitten taas oo. No kokeillaan 40 heppaa, 40%. Tuolla olisi 52, 80. Toi olisi niinku nelari. Vähän niinku. No, laitetaan 50 ja 50. Noin. Sitten, sainko mä sitten tosta vaihdettua se? Joo, nyt se olisi 2, eli 40 pinnaa. Ja 40 pinnaa. 40 heppaa, 40 pinnaa. Näitä joutuu varmaan vielä tässä vähän sääteleen, mutta eipä siinä. Sitten jos jotain kiinnostaa, niin hitto, täällä sataa lunta. Niin, siis kiinnostaa, niin meillä on Käskässin vanteet tässä nyt alla, eli heitettiin suoraan vaan, koska siinä oli meille sopivat renkaat, eskarenkaat alla niissä vanteilla, niin kyllä ne meni tähän ihan heittämällä. Eli nyt mulla on 10 heppaa enemmän tässä löylyy. Nyt pääs vähän sormetkin. Seuraavaksi jäätyy varpaat, sitten joutuu lopettaa. Ja tuntee heti, että on 10 heppaa enemmän. Joo, voi olla, että tätä ihmistä rupeaa tää menee niin äkäiseksi tää kaasu. Et kun se lähtee tuolta niin sun pitää olla niin varovainen, että sitten ei tule niitä piiskakaasuja siinä. Jarrut on kyllä hyvät. Oikeesti. Niinku, tietysti itsellä voi olla, että se Hussen takajarrukin, niin se on mennyt vähän pehmeäksi kahva. Tästä tehdään vähän niillekin jotain. Ei saakeli. Joo. Sit se vaan ruopii. Et ei taas niinku tullaan siihen, että joo, siellä on se 40 heppaa nyt, mutta saaksa sen tehon käytettyä sillä lailla, että se ei vaan suttaa koko ajan tyhjää. Ui!
mikään semmonen sunnuntai-ajeluasetus tää, että kyllä toi joutuu vähän tarkkana olemaan. Sitten kun on märkää ja tällaista, niin ei sitä oikein saa käytettyä sitä tehoa. Jossain tosi hiekkasella, missä tarvii, mutta tää rata on semmonen, että täällä on ihan hyvin. Tässä patikossa tää toimii kyllä tosi hyvin. Ei niinku mitään. Tän. Mutta tää onkin crossialusta, niin ei sinne pitäisi ihmekään olla, että tässä patikossa tää menee hyvin. Ihmeen ketterää tää on kyllä. Siis vaikka tää painaa, siis niinku tos kun käsittelee, niin tuntee sen, että kyllä tää painaa enemmän kuin se meikäläisen 2 tahti, 2 puokki. Mutta ei sitä tässä ajaessa niin kyllä tunne. En tiedä, mulla nyt ei oo mikään hirveä semmonen hinku, että pitäis saada kokeilla sitä täyttä tehoa. Joo. Nyt rupeaa varpaat jääty hirveän paljon rasittavampaa ja niinku tuolla isommilla hevosvoimilla. Mä voisin kokeilla ihan huvikseen. Katsotaan, onko siellä. Oho. Mitäs tää? 70 heppaa. Ei auta. 60 heppaa. 40%. Lasit on jo uurussa. Ui saakin. Ui! Joo, ei. Voin kuulkaa sanoa, että suurin osa harrastajista ei tule tarvitsemaan tulee nyt kiire jarruttaa seuraavaan mutkaankin sitten. Ui! Joo, tää menee paljon väsyttävämmäksi tää ajo, koska sit joutuu kuitenkin niinku jarruttaa paljon kovempaa mutkaa. Tästä tulee paljon repivämpää tästä ajamisesta, niin luulen, että ehkä jossain Kiteen CC-radalla voisi tarvita joo, kun se sotii tossakin vaan koko ajan. Ei ois ainakaan pitempää niinku keissiä. Ei ois kiva ajaa tällä. Joo, en tykkää. Aivan liian hätäinen. Kokeillaan nyt vielä toi. Tästä oli tää 3. 70 heppaa. Toi oli toi 61. 70 ja 70. Luulen, että tää on jotain niin hirveetä, että
Tää on... ei oo ihmisen laite enää tämmönen. Joo, ei oo. Sä saat olla niin varovainen tai... Onneksi se nyt ei oo sellainen, että se kiipeis heti tosta syliin. Mutta... Ei tää kauheen niinku... mukavakaan oo. Odotan ihan niinku tosi tämmöisellä pintakaasulla. Joo, koska se nytkin vasutii. Just näin. Se ei oo kiva tossa noin kun se ylämäessäkin sitten, niin se vaan sotasee. Tossa kun sun pitäisi saada kuitenkin siihen pitoon, että se pääsee tosta ton viimeisen kikkareen yli, niin se ei mene, koska se vaan sutasee. Elikkä se on varmaan mulle kuitenkin toi ykkönen. Kokeillaan sitä taas niin kuin jälkeenpäin, miltä tuntuu. Tää oli se 30 heppaa, 30%. Joo. Niin, kun saa käyttää kaasua paljon enemmän. Et se ei oo niinku, että kun oot millin siitä painanut, niin sit se jo rupee sutimaan. Mulle ehkä kivoimmat oli just toi 40 heppaa, 40%, 30 heppaa, 30%. Se nyt ei oo sillä tavalla, ei oo silleen huomattava toi 10% ero tuossa moottorijarrussa. Ja mutta ton huomas kyllä tuon 10 heppaa siinä. Mutta mun mielestä niin kuin jo 50 heppaakin silläkin vielä ajo, mutta siis 60 ja 70 heppaa niin ei tänne. Ei meikäläisen käsille ja ei niin kuin, en pysty hyödyntämään sitä millään tavalla sitä tehoa, koska ei ole niin kuin oma kaasukäsi niin vakaa, että saisi pidettyä sen, että se pidon määrä olisi kuitenkin maksimi vielä niillä tehoilla. Mutta mä nyt vielä lähdetään tuolla kakkosella 40 heppaa, 40% liikkeelle. Vitsi, tää on kyllä tää. Tää on kyllä tää. En tiedä. Tää varmaan koittaa laittaa siihen joku muunlainen toi. Tai on ihan onneton toi. Mutta joo. Tää on hauskaa kyllä siis omalla tavallaan siinä, että voi ottaa niin kuin joka päivä eri pyörän mukaan. Niin se niin kuin tekee siitä harrastamisesta vähän erilaista sitten, että voi ottaa vähän tehokkaamman nelarin tai sitten vähän tehottomamman kaksitahin tai tehokkaan kaksitahin ja tehottoman nelarin, ihan millä haluaa ajaa, mutta siis niin kuin alusta ja itse tää pyörä, niin tämähän on niin kuin todella onnistunut kaikki. Et siis tää tuntuu oikeesti, että tää on moottoripyörä. Ja että alustaa vähän laittamalla vielä niin, että saadaan se tänne enskakäyttöön hyväksi, niin tää on oikeesti niin kuin tosi kiva laite. Ja nythän ei sitten, että nyt seuraavaksi varmaan marjastajat sitten valittaa, että kun he ei kuule, milloin pyörä tulee, että
he jää sitten alle. Mutta sittenhän eihän tästä mitään tonne pitemmälle kuulu, että pikkainen ulina tossa noin ja se on sit siinä. Mutta käydään vielä heittää tossa lenkki. Sitten kun nää on ihan uurteessa on nää lasitkin. Joo, lämmin tulee kyllä ajaessa. Lähdetään nyt tuolla